päivä. Niin päivä. Mä... Teit on nyt vähän niin kuin joka puolella, että mä nyt katsoin, että kenellä mä nyt joudun kääntämään sitten takapuoleni, mutta tuolla, ainakin tuolla puolella on hiukan jossain vielä muutamia varjopaikoja. Mä toivon, että ei kukaan pyörynyt ainakaan kesken kaiken tästä aurinkonpaisteesta, mutta on tämmöinen parempi kuitenkin kuin kauhean sataminen. Kiitoksia. Kiitos kutsumasta ja kiitoksia tulemasta. Mulla on annettu semmoinen 40 minuutin vuoro jokseenkin tässä, ja mä olen itse tuonut tuohon herätyskellon, mitä mä vilkuilen tässä, että mä vahinkos löpisen liian kauan. Joskus kun mulla ei ollut kello, niin mä puhuisin 2 tuntia ennen kuin mä sit huomasin, että yleisö näytti levottomalti jollain tavalla. Ei nukkunut. Mulla on muutamainen semmoinen käytännön asia tässä ensi, sillä aikaa teidän korva tottuu tähän puhumiseen. Ja ennen kuin mä menen siihen mun aiheeseen, mä meinasin puhua, niin kuin on toivottukin, runoista ja huumorista tai huumorista runoudesta. Tämmöinen ajatus mulla on. Mutta niitä käytännön asioita muutamia. Yksi on se, että juuri tämän 40 minuutin jälkeen, niin sitten Piret muutte lysähtänyt, niin voi vaan esimerkiksi käydä juomassa vetsiin välissä tai... tai tuolla noin katsomassa tuolla varjon puolella, millaisia kirjoja täällä on. Ja toinen asia on semmoinen, että kun mä lähden syksyllä jälleskin, kiertämään, tommoisella niin kuin runokiertueella. Mulla oli siellä semmoinen ajatus, että mä ottaisin viittomakielisen tulkisin mukaan, että olisi mahdollisimman paljon tämmöisiä uusi ryhmiä, ketkä tulisi tänne kuulustelemaan. Ja vaikka ei kuulisi, niin näkisikö viitota. Sitten mä ajattelin, että miltä tavalla voisi ottaa näkövammaisen huomioon. Ja mä kuulin, että on olemassa semmoinen kuin kuvailutulkkaus. Se on semmoinen, että kun esiintyjä tulee tuossa noin lavalla, niin sitten tulkkaa ja kuvailee siinä, että miltä hän näyttää ja mimmottos hän siinä niin kuin viuhtoi ja kuin hän liikehti, mitä asioita lavalla oikein tapahtui. Mutta sitten mä kuulin vasta myöhemmin sen jälkeen, kun oltiin keskusteltu tästä, että ainoastaan silloin se tulkki voi tulkata, kun esiintyjä pitää puhumisessa tauko. Meidän pirä puhumisessani oikeastaan tauko. Niin ei voi kyllä ottaa mukaan. Mulla oli vielä yksi käytännön asia. Mä jännitin niin kamalasten, kun toi heli tuli. Ja tässä oli yksi kamalan tärkeä asia kans, mikä piti olla. Ja se on semmoinen, kun meidän ihana Susanna Rokkila tulee Vorssanmurteella heliä haastattelemaan. Ja mä unohdin sen kokonaan sanoa. Että he, tuu tänne nyt vaan Susanna äkkiä. Kiitos. Susanna Rokkila oli sun nimesi. Joo. Me varmaan kätellään ensin, kun me ei ole tavattu ikinä. Päivä. Tuutko sä istu vai seisoksä? Mä törötän, mulla on levot. Törötät? Tarviiks munkin sit töröttää? Ei mä istu. Kun mä oon niin pitkän suhun verrattuna, niin sä näytät sit niin lyhyeltä. Mulla on kyllä lyhyeltä. Lähe. Joo, me ei ole Helinkaan tätä haastattelua ollenkaan keskenämme suunniteltu, että tämä tulee nyt vähän yllätyksenä molemmille. Mutta niin mä vedän äkkiä nämä kysymykset, niin sä pääset siivettämään oman shown siinä. Niin. Enkä mä mitään Vorssanmurretta osaa puhua, mä kirjoitan sitä vaan, mutta en mä sitä puhu. Jaa, se oli ropakantaa siinä ohjelmassa. No niin, mutta nyt toissa vuonna täällä runopiknikissä, niin mä keskustelin sitten, kun oli se ohjelma mennyt ohi jo, niin muutaman kaverin kanssa, ja tuli sitten Helin runot puheeksi siinä, ja sitten me ruvettiin miettimään, kun joku tykkäs Helin runoista, ja sitten me puhuttiin jostain muista runoilijoista, joku tykkäs taas niistä enemmän, ja sitten me mietittiin, että mistä semmoinen johtuu. Sitten niin jostain sitten tuli tämmöinen johtopäätös, että ne lukijat, joilla oli ollut mielestänsä onnellinen lapsuus, ne tykkäs Helin runoista. Ja siinä me mietittiin, että onko Helilläkin se ollut onnellinen lapsuus, ja se on nyt mun ensimmäinen kysymys. Tässä on ihan niin kuin Ben Furman, niin minun rupesi haastattelemaan. No sanotaan simmottos, että mä olen saanut tuommoiset siinä mielessä hyvä geeni, että mulla on isän puolelta hyvin valossi ihmissi suvus. Ja en mä tiedä, onko meidän äitinkään puolella mikä mörö, mutta enemmän siellä on semmoista niin kuin totista väkkeä. Ja semmoinen jotenkin,
mielikuva mul ehkä on mukuluudesta, että kun mä olen saanut meidän mummun kanssa paljon olla, ja häneltä saanut hyvin paljon semmoista hyvää huomioa, semmoista kuin isovanhemmilta voi parhaimmilla saada, niin esimerkiksi semmoiset asiat, että mä olen avioerolapsi ja elellyt esimerkiksi tuolla noin Uudenkaupunki lähiössä ihan tavallisessa semmoisessa puol nuhjantuneessa kerrostalossa, mitkä ei nyt välttämättä ole mitään niin riamullisia asioita, niin ne on ehkä semmoisia, mitä voisi ajatella, että niin onnellisi olla. Mutta juuri se, että mulla on ollut semmoinen oikein hyvä isovanhempi itselläni ja sitten hiukan semmoista valossa luonnet, niin se on siltä vaikuttanut. Ehkä me voisi sanoa, että success. Eli no, tilanteen huomioittaa aika hyvää. Mulla ei ole enää omia kysymyksiä, kun sä oot niin kova puhu, että sä vastasit jo moni, mitä mä en kerinnyt edes kysymään, mutta ihan oikein se meni kuitenkin. Mutta mulla on pari kysymystä niin sanotusti yleisöltä. Epätoivoinen Etelä-Hämeestä tiedustelee, että kenet haluaisit tavata, jos saisit tavata ihan kenet vaan? Manu. Mauno Koivisto en ole ikään tavannut ja mä aina, no kerran se on mennyt silloin taas ohitte. Mä näin Helsingissä, kun se meni ohitte ja niin, että mä katsoin, että kenellä voi olla noin jumalattoman suure käre. Ja sitten mä katsoin Jumaan kekkula. Sitten viimeinen. Mutta no, miten se sanotaan, että ei suinkaan, mikä se sananlasku on, viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, niin Rane Wikspergistä esittää monivalintakysymyksen. Sun ei tarvitse tähän ekaan kysymykseen vastata, koska mä huomaan, että vastaat sä kumman vaan, niin siinä on lopputulos sama. Tämä kysymys on, että onko sulla miestä? Sitten tästä menee nuoli ja ei. Jos sulla ei ole, niin Rane haluaa kysyä, että lähdekö jyvään tämän jälkeen? Se on tuommoinen soittoravintola tuossa. Sitten tämä, että jos sä vastaat, että sulla on mies, niin Rane kysyy, lähdekö jyvään tämän jälkeen? Kiitos. Joo, Ranel kauheasti terveisiä ja kiitoksia kysymyksistä ja tarjouksista. Mulla on mies, mä elelen semmoisen ruskiasilmäisen miehen kanssa, ketä öisi valokuva ja päivisi hitsatyöksi. Hän on tämmöinen oikein niin kuin työmies. Ja kyllä mä ajattelin, että kyllä meillä semmoinen sopimus, että vaikka mä muuten saa olla aika vapaasi alun, niin en mä minkään Ranejen kanssa kyllä jyvähän lähde. Kiitos. Se on Manu. Ja mulla on tässä aapisessa on tietysti B-runa, vaikka no, ei mä en usko, että Forssa murtessakaan mitään B-to, niin ei ole lounaismurtessakaan koskaan ollut pehmiä B-t siis. Ja mä muistan, että kun mä olin joskus vanhainkodissa ollut töissä, niin siellä oli yksi ruotinkielinen mamma, semmoinen 90, joka osasi sanoa B, ja hän sanoi esimerkiksi banaani, oikein pehmiällä B. Ja kaikki muu mummu niin paljon sitä pilkkasivat, se mikä banaani, jos banaani. Ja tämä B-runo, sitten kun mä rupesin miettimään, että kyllä nyt sitten aakko siis kuitenkin B täytyy kirjoittaa, niin sitten kun mä sain siitä jotenkin kiinni, että kun mä lähtisin sitä tekemään, niin sitten se oli semmoista niinku huvittelemista oikeastaan. B. B-t ei tarvitseko piilteman kassa. Hän tietää hyvin, mitä B-maari maksa. Pasisti tuli betoniporssan kanssa kauppa. Tahtos ostaa sillä palettitossu. En myy, ennen kuin sanot B, kirist kassa. Mä olen aina pärjännyt banaaneil ja pikineil, huus pasisti. Betoniporsas näyt kassal kielt. Ei saanut he tossui, bonuksest puhumattaka. No synkkyyden karkottamisen lisäksi huumori on hyvä siinä, että sillä voi jotenkin käsitellä sitä synkkyyttä. Et silloin kun lähtee kirjoittamaan, yleensäkin tietysti runon kirjoittaminen auttaa, voi kirjoittaa synkänkin runon.